Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää. Jyri Tjel, yksi kaikkien aikojen kovimmista amatöörinyrkkeilystä, kenellä olisi ollut myös mahdollisuus ammattilaisena vielä kovempiin saavutuksia, mitä hänellä oli. Jyri Tjelistä teki kova nyrkkeilijä, ääretön iskuvoima, hyvä ulottuvuus, hyvä ottelusilmä ja Tjel oli kaikin puolin kova kaveri. Jyri Tjelihän teki hyvän amatööriuran. Olympia pronssia Barcelonassa 1992, MM-hopeeta, finaalipaikka omissa MM-kilpailuissa Tampereella seuraavana vuonna. Ja sitten ammattilaisen Jyri lähti 1994. Hyvällä boostilla lähti ammattilaiseksi Floridaan, Amerikkaan, hyvään valmennukseen, hyvän tallin sai taakseen. Siellä homma lähti hyvin liikkeelle. 6 suoraa hyvää voittoa, alkuerien tyrmäyksillä osa niistä, hyviä otteluita, hyviä voittoja. Mutta sitten 7. ottelussa tuli vastaan tämmöinen kaveri kuin Juan Carlos Candelo. Ja sitä vastaan tuli sitten ensimmäinen tappio, tyrmäystappio aika rajulla tavalla. Ja Tjelli sai semmoisen kolauksen omalle hyvin alkaneelle uralle. Ja ehkä tuli vähän takapakkia ja no siitä ura jatkui sitten siellä Amerikassa jonkun aikaa ja sitten siellä alkoi tulla manageri sotkuja ja promootiosotkuja ja sitten tultiin takaisin sitten Eurooppaan ja sitten Jyri vielä yritti nousua täällä Euroopassa ja kotimaassa ja sitten tulikin yksi hyvä voitto vielä tuolla Tanskassa. IBF Intercontinental titteliottelu 12 erää ja Jyri oli alta vastaajana siinä tanskalaista Bladia vastaan. Mutta jostain ihmeestä Jyri kaivoi vasemman koukun ja tyrmäsi tämän Bladin raskaasti ja homma näytti taas lähtevän uuteen nousuun. Sitten ilmeisesti harjoittelu ehkä alkoi vähän täällä Suomessa tökkimään. No, Kingston järjesti hänelle vielä muutama hyvän illan kohtuullisilla vastustajilla ja Jyri otteli Hartwarenassa ainakin ja siellä voitti jonkinnäköisiä pieniä titteleitä vielä, mutta sitten ilmeisesti harjoitusmotivaatio alkoi loppumaan ja oli aika sitten heittää hanskat naulaan ja mennä sitten siviilitöihin ja homma ei siltä osin sitten kesken, mutta Jyrillä olisi ollut annettavaa mun mielestä vielä enemmän ammattilaisena kuin mitä oli, mutta ehkäpä näette just näiden manageri- ja promootiosotkujen takia, niin sitten ura jäi ehkä kumminkin vähän vaisummaksi, mitä olisi niin kuin etukäteen voinut odottaa. Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää. Siellä oli ihan maailmanluokan nyrkkeilijä ja se osoitti amatöörinä sen, että harva suomalainen amatöörinyrkkeilijä tuolla niin kuin voittaa kansainvälisesti. Noinkin merkittäviä saavutuksia, mitä Jyri voitti ja oli niin kuin pitkä aikaa tuolla ihan maailman kädessä niin kuin amatöörinyrkkeilyssä ja sitten se antoi Jyrille hyvät niin kuin lähtökohdat ammattilaiskehiin ja Jyrille mikä oli, niin oli todella kovat lyönnit ja pystyi amatöörinä nukuttamaan vastustajia ja lyömään kovaa ja se niin kuin lupasi hyvää sitten ammattilaiseksi ja lähtiessä. Ja tosiaan niin kuin se ura alku oli niin kuin ilotulitusta ja miehiä kaatui oikealta ja vasemmalta. Ja sitten ehkä se ammattinyrkkeily kova ja raaka maailmassa osoittautui sitten kumminkin kovaksi, kun tuli tämä 7. ottelu. Ja
se ensimmäinen tappio kovalla kädellä. Tuli semmoinen nyrkkeilijän kaste, eli se tyrmäys kovaa. Ja sitten just sen jälkeen alkoi pikkuhiljaa yhteistyö siellä Amerikassa kariutumaan. Niin ehkä nämä ottelutauot ja managerisotkut sitten ehkä vei sen terän, viimeisen terän jyriltä. No mun mielestä se oli hukattu suuruus, että jos olisi päässyt vaikka johonkin suureen eurooppalaiseen talliin, saksalaiseen talliin esimerkiksi, niin olisi vähintään Euroopan mestaruustasolle jopa pidemmällekin ollut Jyrillä mahdollisuus. Ja ehkä hiukan se kulmikas se tyyli, amatöörityyli, pitkä, ehkä vähän se lähiottelu oli kanssa Akille kantapää. Ja ehkä tietynlaisia muokkauksia olisi pitänyt tehdä vielä, että olisi ihan siinä maailman huipulle päässyt, mutta oli kulma siellä Jenkeissä sparrannut näiden ihan huippu tulevien maailmanmestareiden Vernon Forrestin ja kumppaneiden kanssa. Ja ne oli kulma saanut tuteen niin Jyrin kovan oikein ja siellä oli kulma. Sieltä oli tullut hyviä uutisia, että oli mennyt erittäin hyvin sparrit näiden tulevien Jenkki-maailmanmestareiden kanssa. Niin kyllä mä sanon, että Jyristä jäi niin näkemättä se Jyrin paras puoli. Se oli niinku hyvä nyrkkeilijä ja maailmanluokan nyrkkeilijä. Yhteistyössä Expect. Vedonlyöntiä niille, jotka tietää.